niin. Auto on hypätty ja uusi video starttailee tästä pitkästä aikaa. Kaivettu kamerat ja kapsakit esiin. Ja seuraavaksi lähdetään hakemaan ryhmäkyytiin ja lähdetään kohti Unkaria. A few moments later. No niin, ensimmäinen pysähys otetaan tästä Pukinmäestä Joonas kyytiin ja tossa äskeinen höpöttely jäi vähän ohkaiseksi, niin kerrotaan vähän reissun niinku tarkoitusta ja ideaa. Lähdetään tosiaan Unkariin sähköautolla. Meillä on peruskarvalakki Model 3 alla. Noin vajaa 5 huntia pitäisi päästä yhdellä latauksella. Katsotaan miten se pitää paikkansa ja miten löytyy latureita tuolta matkan varrelta. Ja päämääränä tosiaan Unkari. Mennään Budapestin formulakisoja katsomaan tässä hyvällä porukalla. Ja pidetään teidät ajan tasalla tässä matkan varrella, että miten meillä ajot sujuu. Tästä seuraavaksi lähdetään, otetaan loput reissumiehet kyytiin ja ajetaan Länsiterminaaliin ja heilotetaan Tallinnaa. Katsotaan vaikka sitten Tallinnan päässä, miltä sitten näyttää. Hei, ensimmäinen ukko saati kyytiin. Mitkä on fiilikset, kun lähdetään reissuun? Ihan kiva lähteä, tää lunssa vähän vittuille. No, eiköhän me jotain keksit. Mitä sulla on koko omaisuus tuolla? Pitää olla, tiedä miten pitkäksi tää reissu menee. Mulla on semmoinen fiilis, että mulla ei ole läheskään kaikkea tarvittavaa. No, hyppäähän Jousille lähet. Joo. Sun tästä muistaa, että se on väärinpäin sitten siihen toiseen suuntaan. Niin, tää peruuttaa tää koko matka. On kyllä kunnon showmies. Niin jo. Hei. Niin. Paljon me ollaan tultu? 1,5 tuntia. Ja Teslan varasälytin on lähtenyt 3 kertaa soimaan. Ja jännittää, että mitä siellä odottaa, kun päästään takas kannelle. Ottaako sieltä enää yhtään mitään? Siinä herrasmiehet vetää siggejä ja tää vetää vaan käteen. Niko! Niko! Crazy meno. Nyt ollaan Virossa. Tänä iltana ei tulla. Seuraava etappi on Pärny. No niin, ensimmäinen stoppi Pärnyssä ja 300 tulee. Mitä sanoo nukkumatta? No, vetoja. Entäs etupenkin jätkät? Siitä 300 tulee nyt joku 30 pinnaa, että 300 tilattiin, mutta 75 näyttää. No, tää on parasta mitä Pärny tarjoaa meille. Ei muuta kuin junaa kulkee. The next morning. No niin. Retkikunta saapuu Latviaan ja täällä etsitään superchargereita. Onko näkynyt? ei oo. Mummoja on näkynyt jonkun verran. Matkaa takana semmonen 4 tuntia kohta. Kuski ei hyydy, takapenkki hyytyy. Katsotaan mistä se laturi löytyy meille. Se ei oo paha. No niin, ei muuta kuin piuhaa koneessa. No niin, tilannepäivitystä Liettuasta. Alkaa olemaan sen verran laput silmillä, että ei muistanutkaan tätä kameraa kun mentiin tuohon laturille, mutta täältäkin vaan Tesla Superchargeri löytyi ja 30 minuuttia tiukkaa latausta. Lidlistä paistopisteen herkut ja matka jatkuu. Mitä sanoo velihopajat? KitKatit on kohta syöty kilon verran ja ei muuta kuin vetoja. Kiitos. Kilometriä seuraavalle laturille. Se on sitten tämän päivän viimeinen lataus ja
sieltä sitten Varsovaan ja etsitään hotelli ja pistetään päättyyn. Kova homma. Rikotsista kohti Varsovaa jatkettu, mutta tämmönen Jack Daniels Coca-Cola tästä näin. Lähtee tauti kun tautikulon menemään. Vielä olisi semmoinen 200 kilsaa matkaa. Ja soittolista on koluttu nyt varmaan 3 kertaa läpi, mutta ei se mitään haittaa, sillä koko ajan lisääntyy 1 biisi kerrallaan. Heikki hommas meille hotelliin jo. Tässä näkyy paikallista taidetta tuolla. Vedetty jotain jalkapalloilijoita tonne vaan, mitä pesäpalloilijoita no nyt onkaan. Stadionin seinämään ja siinä on joku paikallinen nainen. Siinäpä nää maisemakuvat, näihin kuvia tunnelmiin. Olemme Varsovassa ja siellä näkyy keskusta ja päästiin niinku parhaimpaan mahdolliseen aikaan, pikkusen ruuhkaa puski. Tai se mitään, kohta päästään Hotlaan. Ehkä. Later that same evening. Retkikunta on saapunut Varsovaan. Mitkä on kuskin tunnelmat? Nyt on ihan jees, 2 tuntia unta kuitenkin jo takaan. Ai et. Tällistellään täällä vähän meininkiä, etsitään ruokaa ja takas hotellille pötköttelemään, että jaksetaan huomenna painaa 800 kilsaa vielä määrän päähän, mutta ihan hyvä 1000 kilometrin siivu tultiin tänään. Perselihakset on melko hellänä, mutta kaikki on se arvosta. Eka ajopäivä ihan mallikkaasti saatu siis paketti. Täältä joku ruokapaikka ja sen jälkeen sitten lepäilemään ja huomista kohti. The next morning. Joo, nyt on noin 8 tuntia nukuttu ja 7. Kohta lähdetään jatkamaan matkaa. Aika väsynyt meininki, mutta pakko painaa. Matkapäivä 2 alkaa nyt. Katowicen välissä ja ensimmäistä kertaa niin sanotusti liikenne seis. Katsotaan miten pitkään tässä joudutaan näköttää paikoilla. Noniin, sitten me lähdetään vissiin liikkeelle. Kannatti ottaa kamera esiin, niin päästiin liikkeelle. Ei muuta kuin Etoja. No niin, ollaan Katowicessa. Eka lataus toisen päivän ajoissa ja täällä onkin muitakin tallikavereita. Just oli 1 paikka meille jäljellä. Ei muuta kuin lähdetään huoltamaan kuskeja ja matkalaisia ja jatketaan matkaa kohti Tšekkejä. Pikku jalottelut täällä Katowicissa. Safkaulun jälkeen vielä pitää vähän aikaa autolla latailla. Tulee iso siirtymä tässä nyt. Reilu 300 kilsaa. Otetaan pikku ulkoilut tässä. No niin, karavaani kulkee taas Katowicista startattu kohti Tšekkejä ja Heikki löysi tästä autosta uuden ominaisuuden. Hands off. Kiitos Elon Musk. Miten tiukkoja poliisit on Tšekeissä niin ylinopeuksista ja tämmöisestä, että kuinka paljon voi ajaa yli, onko mitään huonoin? En reellisesti muista kyllä yhtään. Meillä niin se auto oli oikeasti aika rauha. Ensimmäinen kerta koko matkan aikana, kun
joudutaan laturijonoon. Täällä Tsekissä on aika monta eri pyrssiä. Mitä siellä laskit, Heikki? Oliko 2 vaan Tsekin rekkarissa? Ja 2 Saksaa. Ja muut on sitten Ruotsia ja mitä muuta, norjalaista. Ja sit siinä on meidän Eski. Siinä on X. No ei mitään, nyt ollaan Tsekissä ja Brnossa. Miten se ikinä lausutaankaan, mutta täällä ollaan ja odotellaan. Laitetaan autotöpseliä ja etsitään jotain sapuskaa. Aletaan olemaan voiton puolella. Odotettiin, että olisi joku vähän isompi spektaakkeli ollut tuossa motaarin varressa, mutta pikkunen. Okei. Slovakian pressasia morjestelemassa. Kiitos, hei. Harmillisesti missattiin tuo kyltti, mutta määränpää häämättää 10 kilsan päässä. Ja se totta on, ryhmä on päässyt perille. Mutta mitä tekee Skotti? Hyvä Mika, hyvä Suomi. Joo, nyt ollaan tosiaan oltu päivän verran täällä pelipaikoilla. Jäi eilen illalla vähän kuvailut vähemmälle sen verran puhki oltiin ton matkan jälkeen. Mutta otetaan sitten pieni tämmönen kämppäkatsaus, minkälainen mesta täältä löytyy. Jaha, siellä onkin äijät työn touhussa. Semmosta, ja sitten mennään vielä alakertaan rukkaamaan, mitä sieltä löytyy. Pientä pelitilaa ja sitten on täällä vielä keittiö ja ruokatila. Tämmönen residenssi pariksi päivää ryhmälle ja kohta lähdetään eka kertaa radalle katsoa toisia vapaita harjoituksia ja huomenna sitten aikajopäivä ja ylihuomenna kisapäivä. Hyvä Mika ja hyvä Suomi.
matkan tarjosi tämä mies. The next morning. Se on kotimatka alkanut ja ollaan eka stintti tultu. Nyt ollaan Slovakiassa jossain hotellin superilla. Tuon verran kello ja tänään olisi tarkoitus ajella jonnekin päin Puolaa. Sää höllii ja miehet on rikki. Mutta auto toimii hienosti. Nyt kahvia. A few moments later. Päivän toinen stoppi. Krakovassa käytiin just tuossa yläkerrassa kauppakeskuksessa vähän syömässä ja auto pitäisi olla jo täynnä ja seuraava siirtymä on sitten jotain 300 kilsaa ehkä. Ollaan tänään ajettu varmaan 500-600 kilsaa. Vaikea sanoa paljon tarkka, mutta sanotaan, että istuttu on jo ihan tarpeeksi. Mut vielä jaksa. Hours later. Täällä ollaan Varsovan jossain hallissa. Tässä ladattiin tänne lomatkallakin autoa. Suhteellisen täyttä on. Koko saatanan kaupungissa 2 superchargeria ja pikku ruuhkaa puskee. Later that same evening. Hiljainen on kylän raitti. Eka ajopäivä takana ja Liettuassa ollaan. Kohta nukkumaan. Ensimmäinen ajopäivä on aika lailla paketissa. Kello on tuon verran ja ajokilometriä jotain 1200. 19 tuntia putkea ajo. Nyt petiin ja päätyy. Aamulla jatkuu. Täällä sitä ollaan Riikassa ilmaisilla superlatureilla. Varmaan semmonen 5 autoa ennen meitä jo noussut. Odotellaan. Tähän oli väljempää täällä silloin menomatkalla, kun oltiin joskus aamuyöllä täällä. Eteenpäin. 3 hours later. Ajan Viron puolella. Arnouseen 13 kilsaa. Pikku stoppi ja tästä paletaan sitten suoraan Tallinnan satamaan, jos ei hitaalla autolla. No niin, perssi saatu Tallinnan satamaan ja 10 minsan päästä päästään laivaan ja sit alkaa lähteä.
niin, auto on löyty parkkiin ja ukot viety kotiin ja voi sanoa, että nyt on mies aika puhki. Toki aika lailla tuolla takapenkillä istunut lähes koko matka. Heikki haiteli tätä kuskin puolta, mutta takki aika tyhjä tässä kohtaa. Nyt on kyllä kiitollinen olo, että auto pelasi hienosti, ei mitään ongelmia oikeastaan missään vaiheessa. Reissu seura oli mitä mainiointa ja päästiin katsoa formulat ja nähtiin monta maata tuossa, hienoja maisemia ja lataile autoa Superchargereilla 14 latausta, mitä tuossa äkkiseltään katsoin. Oli Tesla omilla latureilla. No niin, Sirikin huutelee siellä. Baltian maissa oli ilmaiset lataukset, se oli ihan kiva sellainen ekstra siihen. Ynnäilin tossa noita kuluja, niin pyörästä 150 ja siihen, että noin 4000 kilometriä ollaan taivallettu menemään. Ehkä siinä jonkunlainen myytti on murrettu, että sähköautolla niin pitempi reissu, niin kyllä sinne voi lähteä. Ei niinku puhettakaan, että ois ongelmia. Se, että jos lataa 300-400 kilometrin välein välillä vähän vähemmänkin, niin kyllä siinä kuski ja matkalaiset kaipaa sitä lepoa sitten, että se parikymmentä minsaa jos lataa autoa, niin se on ihan jees. Mutta tässä kohtaa niin varmaan parempi laittaa video purkkiin ja säännätä tuonne yläkertaan omaa sänkyyn nukkumaan, tulee tarpeeseen. Mutta ei muuta kuin kiitoksia seurasta. Jaksot katsoa videon tänne asti ja seuraava kerta. Moro! Huh?